Moikka, mä oon Hyde ja tervetuloa kanavalleni. Kanavaltani löydät erilaisia historia-aiheisia videoita ja ajankohtaisia aiheita. Myös hauskoja short-pätkiäkin löytyy kanavan kätköistä. Tällä kerralla palaamme katsojien toiveaiheeseen, joka käsittelee Rooman valtakuntaa. Rooman valtakuntahan oli aikoinaan aikojen alussa semmoinen pieni kaupunkivaltio ainoastaan. Mutta kunnes se sitten taas laajeni yhdeksi Euroopan sen aikaisen valtavimmaksi valtakunnaksi. Kaksoisveljekset Romulus ja Remus perustivat Rooman vuonna 753 ennen Kristusta. Roomalaisessa mytologiassa Romulus ja Remus olivat tosiaan Rooman valtakunnan ja kaupungin perustajia. Heistä väitettiin, että he olisivat olleet sodan jumala Marsin ja papitar Reha Silvien poikia. Romulus ja Remus riitautuivat kuitenkin kaupungin perustamisesta, ja Romulus surmasi oman veljensä Remuksen. Romulus siis jäi yksin hallitsemaan suurta kaupunkia. Tuohon aikaan Rooman valtakunta oli vain pelkkä kaupunki, ja se alkoi laajeta vasta 190 vuotta sen perustamisen jälkeen. Ja laajimmillaan Rooman valtakunta oli silloin 320-360 jälkeen Kristuksen. Rooma ehti käydä useita erilaisia hallintomuotoja. Siellä oli kuningas, siellä oli niin sanottu tasavalta, vaikka siellä valtaa pitikin senaatti ja erilaiset virkamiehet. Sitten Roomasta tuli keisarikunta, senaatti oli kuitenkin edelleen olemassa, mutta valta oli kuitenkin keisarilla. Ja loppuajasta ennen Rooman lopullista romahtamista, Rooma ehti olla myös hetken ruhtinaskunta. Rooman kuningaskunnan hallitsijat on listattu tähän ensimmäisestä viimeiseen, ja heidän valtakautensa on siinä heidän perässään. Kun tasavalta muuttui keisarikunnaksi, valtaan nousi ensimmäisenä Julius Caesar, joka sitten myöhemmin salamurhattiin vuonna 44 ennen Kristusta. Julius Caesar kun kuoli vuonna 44 ennen Kristusta, valtaan nousi hänen adoptiopoikansa Augustus. Tässä on listattu kaikki Rooman keisarit ensimmäisestä viimeiseen. Theodius ensimmäinen kun kuoli, Rooma halkesi kahtia, Länsi-Roomaan ja Itä-Roomaan. Länsi-Rooman pääkaupunki oli tietenkin Rooma. Länsi-Rooma alkoi rapistua jo 400-luvulla, kunnes se lopulta lakkasi olemasta 476 jälkeen Kristuksen. Erilaiset sodat ja kansannousut olivat tähän syynä. Ja tässä kartassa näkyy tarkat reitit eri kansojen noususta ja hyökkäysreiteistä, eli tämä oli vähän niin kuin selvä peli. Länsi-Rooman viimeinen keisari oli Romulus Augustulus. Itä-Rooma sitten sen sijaan taas menestyi huomattavasti paljon paremmin. Se säilytti itsenäisyytensä ja muuttui välillä Pysantin valtakunnaksi. Mutta sekin kuitenkin aikanaan tuhoutui, kun turkkilaiset valtasivat Konstantinopolin, mikä oli Itä-Rooman pääkaupunki, vuonna 1453. Konstantinus Suuresta tuli Itä-Rooman hallitsija vuonna 324 jälkeen Kristuksen. Ja tietenkin pääkaupungin vaihtuminen merkitsi myös sitä, että senaattikin muutti Konstantinopoliin. Rooman laajenemisen aikana Roomalla oli mahtava armeija. Rooma käytti myös koneita taistelussaan, roomalaiset käytti katapultteja ja sitten näitä paalutorneja linnoitusten miehittämiseen. Rooma ei ollut kovin hyvää meritaistelussa alkuunsa, mutta siinäkin tehtiin aikamoisia parannuksia ja näin Roomallakin oli hyvä taistelukyky merellä. Kaiken kaikkiaan Rooman historia on oikein mielenkiintoinen ja värikäs. Mutta kiitoksia teille, kun jaksoitte katsoa tämän videon loppuun.
tämä oli tämmöinen niin sanottu pintaraapaisu tähän Rooman historiaan, mutta tässä tuli kuitenkin aika oleellisesti semmoinen tärkein, mitä olisi ihan hyvä tietää. Mutta niin jos tykkäsit videosta, niin painahan sitä peukaloa ja katsellaan sitten taas ensi kuussa, kun tehdään uusi video. Ja tilaa toki kanavani, jos tämmöiset historia-aiheiset videot kiinnostaa. Ja ajattelin myös, että voisin ruveta tekemään shortteina tämmöisiä lyhyiä ja pieniä tietopaketteja eri aiheista tai sitten ihan ajankohtaisista aiheista. Mutta me näemme taas uuden videon parissa. Se on morjesta!